Outi on jo aivan valmis yöpuulle, mutta hytin edustalla odottaakin yllätys. Mitä on tapahtunut? Mä oon hävittänyt johonkin. Minne sun pitäis mennä? Mä en tiedä, mihin Johanna on mennyt. Johanna on aivan liikaa. Mennään tänne näin mun. Tiedätkö, mihin mä pitää mennä? No kun mä en tiedä, mihin sun pitää mennä. Mä en tiedä, mihin mennä oikeesti. Mennään tänne takaisinpäin. Pystyt sanomaan se oven. Et sä voit ottaa kaljaa tuolta mun baarista. Ei täällä ole olutta ollenkaan, kun tää on tämmöstä. Okei. Leikitään Dallasia. Okei. Et sä oot niinku Joo. Pamela. Mhm. Mä oon JR. Uuden tuttavuuden inspiroimana Outi päättää ottaa vielä illan viimeisen risteilykalenterikuvan. Tää kuva liittyy semmosiin, niin kun, jotka haluaa todellakin nähdä just semmosia jällöttäviä ihmisiä.